Mä näin hiljattain videon, jossa Veikko Wallin puhui halventavasti rasisteista, etnonationalisteista ja ehkä natseista, en muista mitä kaikkia termejä hän siinä käytti, mutta onko tämä nyt sitten kiihottamista kansanryhmää vastaan? Tuskin, koska kyllähän tässä nyt on ennenkin rasisteja halvennettu, eikä se ole johtanut mihinkään prosesseihin. Tämä kansanryhmän käsite on kyllä hyvin venyvä, että miksei sitä tässäkin voisi käyttää, että nimenomaan rasistit myös ovat kansanryhmä. Nimittäin eikö Päivi Räsästä nyt syytetä kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, kun hän on puhunut homoista kai sitten epäkunnioittavasti, että kaikkia eri kansallisuuksia edustavat homot olisivat kansanryhmä. Tämä kuulostaa aika hullulta, meneeköhän nämä syytteet sitten läpi? Tai, mutta jos menee, niin luulisi sitten, että myös tässä joutuisi vastuuseen tämä Veikko Wallin puheistaan. No en toivo, että kumpikaan joutuu. Mä puolustan sananvapautta, mutta tämä on hyvin elävä tämä kansanryhmän käsite. Mulla on siitä mustaa valkoisella oikeusoppineiden tekstiä, että esimerkiksi kaikki maailman miehet eivät ole kansanryhmä. Eri rotuja, uskontoja, kansoja edustavat miehet eivät yhdessä muodosta kansanryhmää. Ja jos vaikka esittää tämmöisen, ei ainoastaan puhu halventavasti, vaan suorastaan kehottaa tappamaan kaikki miehet, niin sekään ei ole mikään rikos. Juuri sen takia, että miehet, puolet ihmiskuntaa voidaan tappaa tai kehottaa tappamaan, mutta se ei ole rikos, koska ei ole kyse kansanryhmästä. Mä voisin tässä nyt vähän vastata aluksi tähän Wallinin videoon, että en tiedä mistä hän on tämän suuren oppinsa ammentanut. Hän esiintyy hyvin ylimielisesti ja pitää rasisteja jonakin sivistymättöminä ja moukkina ja vähäälyisinä. Wallin ei ilmeisesti ymmärrä sitä, että kuinka vaikeata on erottaa toisistaan rotu ja kulttuuri. Hänhän kyllä on sitä mieltä, että pitäisi torjua tämmöiset huonot kulttuurit täältä Suomesta, mutta että ihmisen rodulla ei pitäisi olla mitään merkitystä. Ja nyt herää kysymys, että tosiaan voidaanko näitä kahta asiaa erottaa toisistaan, että mistä nämä erilaiset kulttuurit ovat tänne maan päälle tulleet, ovatko ne taivaasta pudonneet vai olisivatko ne ihmisten tekoa, eri rotuisten ihmisten luomia erilaisia kulttuureja. Tässä Wallin nyt ehkä tietämättään syyllistyy tämmöiseen jonkinlaiseen, ei ehkä rasismiin, mutta tämmöiseen kulttuuriimperialismiin tai ylimielisyyteen. Hän katsoo, että tämä meidän valkoisten luoma kulttuuri on se kaikkein korkein ja että se pitäisi saada leviämään muuhunkin maailmaan ja ilman muuta kaikki tänne tulevat ihmiset on sopeutettava siihen yhteen ainoaan oikeaan valkoisten miehen kulttuuriin. Mä katsoisin, siis tämä esimerkiksi ajatellaan jotain Jeesuksen hahmoa, niin se viittaa siihen, että tämmöinen kulttuuri voi elää sen rodun varassa tämmöisten vaikeiden aikojen yli, että jos ajatellaan sitä kaaosta, kansojen sekamelskaa Lähi-idässä siihen aikaan, kun Jeesus sinne tupsahti jostakin taivaasta, voidaan sanoa, siis hän oli täysin outo lintu siinä ympäristössä ja onhan esitetty semmoinenkin teoria, että hän olisi ollut arjalainen ja hän kantoi geeneissään tämmöistä aivan toisenlaista kulttuuria, mille ei sitten ollut kaikupohjaa siellä Palestiinassa ja
ja huonosti kävi Jeesukselle. Tämmöinen kulttuuri syntyy käsittääkseni aina kyllä rotujen kohtaamisesta, mutta ei niiden sekoittumisesta. Siis kun rodut kohtaavat, ne tulevat tietoiseksi itsestään ja toisistaan ja nämä alkavat ilmaista itseään. Siis tässä syntyy se kulttuuri, kun aletaan ymmärtää, että ketä me olemme ja tästä syntyy sitten tätä rotua ilmentävää kirjallisuutta ja taidetta ja silloin menee se semmoinen lapsuus jää taakse tavallaan tämä villi-ihmisen ja barbaarin vaihe, siis tämmöinen autuas tietämättömyys siitä tavallaan ehkä voisi sanoa oman rotunsa kauneudesta. Että nämä, voisi ajatella, että tässä tapahtuu semmoinen, kun ihminen tai rotu tulee tietoiseksi itsestään ja omasta kauneudestaan, niin se voi sairastua narsistisesti ihailemaan sitä omaa olemustaan. Ja esimerkiksi, jos mä ajattelen, että miten mulle on käynyt tässä elämässä, että mä en ole löytänyt elämänkumppania, niin siinä voi olla syynä tämmöinen narsismi, joka perustuu tähän mun vahvaan rotutietoisuuteeni, että mä en oikein voi rakastaa muuta kuin sellaista naista, josta mä voisin peilata itseäni, nähdä oma kuvani sitten yhteisissä lapsissamme ja niin edespäin. Nythän on sanottu, että rakkaus on aina, kun ihminen rakastaa itseään. Loppujen lopuksi. Mutta ihminen voi himoita toista ihmistä ja tämä himohan syttyy sitten helposti rotujen välillä, syntyy himon lapsia ja tähän sitten kulttuuri kuolee, siis se kulttuuri syntyy tässä ylimenovaiheessa, kun rodut kohtaavat ja ehkä tekevät ensin vastarintaa, pyritään varjelemaan sitä rotusekoitusta ja kulttuuri ilmentää juuri tätä halua ja pyrkimystä, tätä narsistista pyrkimystä pysyä omana itsenään. Lähi-idässä tapahtui tämmöistä rotujen kohtaamista jo varhaan ja siksi kaikki tämmöiset vanhemmat dokumentit siis, ja tämmöinen kulttuuri on sieltä. Me emme tiedä paljon, miten täällä Pohjolassa elettiin joskus esimerkiksi 4000 vuotta sitten, että siitähän oikeastaan alkaa vasta meidän pohjanmiesten historia, kun tultiin, oliko nyt 2000 vuotta ennen ajanlaskun alkua, kun alkoi tulla näitä eri germaaniheimoja sieltä pohjoisesta ja Kreikassa, niin jossain mä näen, että tämä alkoi siitä, kun nämä indo-eurooppalaiset, kreikkalaiset siirtyivät vähän etelämmäksi sinne Hellaaseen. Hellaalla kai tarkoitetaan sitä aluetta, mikä jää 40. leveyspiirin alapuolelle siellä Balkanin Niemimaalla. Ja siellä he törmäsivät näihin alkuasukkaisiin, jotka olivat aivan toista porukkaa ja rotua ja näitä, tässä oli sitten se saattoi sitten, oli tämä vaara, että tapahtui tämmöistä kulttuurien sekaantumista, että se oli jonkinlaista semmoista taikauskoa, mitä edusti tämä alkuväestö ja puhutaan tästä homeerisesta kaudesta, joka nyt oli sitten juuri tämä kulttuurinen vaihe, että ei vielä annettu periksi, vaan pistettiin hanttiin, ehkä tapahtui jotakin huonoakin kehitystä ja tämmöistä sekoittumista ja se ei ollut täysin puhdasta enää se kreikkalaisuus sitten, siis se pohjoisesta tullut, jos nyt heitä kutsutaan niiksi varsinaisiksi kreikkalaisiksi ja helleeneiksi, vaikka he eivät siis mitään alkuperäistä väestöä siellä olleetkaan, että he olivat maahan tulijoita
No sitten tapahtui niin, että tämä vähitellen tämä vastarinta murtui ja tavallaan tämä alkuväestö sai tukea sitten näitä uusilta tulokkaita, siis jotka tulivat idästä ja etelästä, nämä Lähi-idän tämmöiset mysteeriuskonnot ja kaikenlainen taikausko ja kaikki tämmöiset kolminaisuus opit, ne tulivat sieltä ja voisi ajatella, että Paavali oli sitten se viimeinen niitti tässä, että milloin pistettiin loppu tämä helleeni sai mennä, että ja alkoi tämä sitten myös Rooman rappio ja tässä nyt ollaan, että se on nyt sitten siirtynyt pohjoisemmaksi ehkä tämä tämmöinen vaihe, missä kulttuuri voisi kukoistaa, että täällä nyt on alkamassa se, tai on jo alkanut se rotujen sekoittuminen ja tässä tulee luultavasti käymään samalla tavalla, ehkä se on ohi jo se, on käsillä länsimainen perikato, että tämä ei ole tästä eteenpäin muuta kuin alamäkeä ja yhä kiihtyvää rotusekoitusta. Tätähän on julmasti käytetty hyväksi juuri tätä himoa, himokkuutta, kun on haluttu tuhota kansoja, että onhan tunnettua, että esimerkiksi silloin ensimmäisen maailmansodan jälkeen Ranska toi näitä afrikkalaisia siirtomaista, näitä mustia sotilaita Ruurin alueelle, kun se miehitettiin. Ja voi arvata sitten, mitä kaikkea siellä tapahtui ja mikä oli tarkoituskin, että tapahtuu. Ja toisessa maailmansodassa amerikkalaiset mustat sotilaat, se oli ihan tarkoituksellista, että saatiin sekoittumaan vähän tätä ja Saksan kansaa geneettisesti rikastutetuksi. Ja nythän ihan tuore tapaus on tämä, kun tuotiin ruskeita nuoria, ilmeisesti hekin jonkinlaisia sotilastaustaisia miehiä, heidät tuotiin Tornionjoelle ja nyt alkaa tämä Suomen ja suomalaisuuden lähtölaskenta. Että varmasti Veikko Wallinkin mielellään eläisi tämmöisessä siinä entisessä Suomessa, ja mutta hän ei halua korottaa ääntä tämän asian puolesta, koska hän leimautuisi rasistiksi, että hän haluaa vapaamatkustajana vaan uskoa ja toivoa ehkä, että ei tämä nyt niin pahaksi mene, jos se olisi vaan tämmöistä työperäistä ja että kunhan se olisi tämmöistä systemaattista ja niin poispäin, mutta lopputulos on kuitenkin sama. On se sitten hitaampaa tai nopeampaa, että ihmiset jakautuu nyt kahteen ryhmään ainakin sen puheitteensa mukaan. En tiedä, mitä he sisimmässään ajattelevat, että on rasisteja, jotka haluavat suojella rotuja ja sitten on antirasisteja, jotka haluavat tuhota rodut ja kansat. Ja Valli nyt on ottanut tämän jälkimmäisen kannan. Joo. Joo, tässä mentiin jo aika pitkälle. Mä menin näissä muistiinpanoissa, niin on vaan jo puolessa välissä oikeastaan. Niin jos on annettava joku nimi Jumalalle, niin minusta olisi parempi, että se olisi esimerkiksi Zeus, kun vaikkapa Jahve tai Jehova, että minkä takia meidän pitää hakea Lähi-idästä jotakin semmoisia asioita, jotka on tulleet pohjoisesta. Esimerkiksi tämä Zeus, hän oli avioliiton perustaja, sanotaan tietosanakirjassa, perheen, kodin, sukukunnan suojelija. Mihin tässä tarvitaan nyt sitten jotakin Jehovaa ja mitenkä Jehova suhtautui johonkin
Salomon 700 vaimoon ja 300 jalkavaimoon. Ehkä hän periaatteessa ei hyväksynyt sitä, mutta hyväksyi kuitenkin jostakin käytännön syystä. Mä luulen, että Zeus ei olisi hyväksynyt, vaan olisi kyllä jyrähtänyt sieltä taivaastaan tai vuodeltaan. Siis sanotaan, että Zeus on ainoa tämmöinen alkuperäinen indo-eurooppalaisten, kreikkalaisten jumala. Tai tässä on käytetty myös termiä indo-germaanisten, kreikkalaisten jumala. Me voitaisiin Suomessa samaistua nyt näihin, vaikka meillä suomen kieli ei ole indo-eurooppalainen kieli, niin kuitenkin me rodullisesti kuulumme tähän porukkaan ja meillä on hyvät mahdollisuudet ymmärtää juuri tätä kreikkalaisuutta. Se on meidän geeneissämme tämä vastaanottavaisuus tälle kulttuurille ja meitä nyt sitten, se on vähän sama kuin pakottaisi vasenkätistä kirjoittaa oikealla kädellä tai päinvastoin, että siitähän voi kuulemma tulla jopa aivovaurio, että meillä ihan väkisin nyt tuodaan sitä kulttuuria ikään kuin se olisi meidän kulttuuria ja se pitäisi kiitollisuudella ottaa vastaan sieltä jostakin Lähi-idästä. Sieltä se ei ole tullut, vaan se on tullut pohjoisesta Kreikkaa ja täällä pohjoisessa sitä on ollut sitten vielä senkin jälkeen, kun nämä Välimeren maat hukkuivat tähän rotusekoitukseen ja se renesanssissa sitten tavallaan otettiin koppi tästä antiikin perinnöstä ja sitä ymmärrettiin pohjoisessa. Sitä ei ehkä ymmärretä enää siellä, missä se luotiin se antiikin kulttuuri näissä Välimeren maissa. Voi olla, että turisteille vähän naureskellaan siellä, että mitä ne täältä oikein hakee, että ehkä paikallinen väestö ei sitä omaa tai sitä, niin no se ei ole heidän omaa, juuri sen takia he eivät osaa sitä arvostaa, he vaan sattuvat nyt asumaan niillä alueilla, missä tämä kulttuuri joskus kukoisti ja mihin on jäänyt jotakin raunioita siitä muistuttamaan. Siinä puhutaan tästä homeroslaisesta tai homerolaisesta kulttuurista. Se on juuri se ylimenokausi siinä kun se kreikkalaisuus tai se pohjoinen kreikkalaisuus oli vielä suhteellisen puhdasta. Se oli sitä aikaa, kun käytiin sitä taistelua ja tiedettiin vielä, että ketä me ollaan ja ketä nuo muut ovat. Tosiaan tässä nyt kävi niin kuin mä pelkäsin, että onko persut tekemässä uudet soinit sitten, jos mahdollisesti hallitukseen menevät. Sehän nyt oppositiossa se on vielä vähän epämääräistä, että mitä he ovat, mutta muistan vaan, kun esimerkiksi siellä Itiksessä, mä olin siellä kuvaamassa, kun siellä huudettiin, mä en käytä rumia sanoja, mutta on mulla kuvaa siitäkin, että natsit veehen, natsit veehen. Ja huutaako nyt sitten Veikko Vallin tätä samaa sieltä turvatusta asemastaan. Hän on kansanedustaja ja hän siinä videolla oikeastaan ihan paljasti tänne, että nyt hän voi puhua tästä, että hän vielä ennen vaaleja ei puhunut näin suoraan rasisteista, mitä hän niistä mukaan ajattelee, koska hän tarvitsi rasistien ääniä. Hän on niillä sinne päässyt ja nyt hän sitten, niin kuin mä olen aikaisemmin sanonut, että miten tämä ura kehittyy, että siihen tarvitaan poliittiseen uraan tietenkin ensin tukea äänestäjiltä, mutta kun se on sitten saatu se mandaatti ja ollaan kansanedustajia, niin sitten sitä vetoapua, se ei ole enää työntöä, vaan vetoa ylhäältä päin, että pyritään sitten pääsemään mukaan tähän jetsettiin ja sillä tavalla vielä korkeammalle ylenemään. On tässä vielä neljäs sivu, mitä mä oon tänne kirjoittanut.
Niin, tämä on kyllä hyvä kysymys. Tämä on minusta niin ilmeistä, että joku on joku hyvin paha tahto tässä takana. Mä puhuin nyt tästä Ruurin miehityksestä ja toisen maailmansodan jälkeistä Saksan miehityksestä ja nyt tästä Suomen miehityksestä, että kuka tätä haluaa ja miksi? Onko tämä silkkaa pahuutta vai uskoako joku hyötyvänsä tästä? Ja näin tässä nyt sitten kävi, että ainoa tulos, mitä tästä minunkin meuhkaamisesta niin nyt sitten on se, että persut saivat tämmöisen vaalivoiton ja mähän olin tästä hyvin varhain jo tietoinen ja mulla oikeastaan sanottiin tämä, että mistä tässä on kyse, että tässä on vaan persuista kyse ja persujen äänistä ja tässähän oli semmoinenkin, on myös kytketty tähän muutospuolueeseen tämä RK-liike, että muutoksellahan oli semmoinen, sehän oli vähän semmoinen erikoinen puoluehanke, että siinä kannatettiin tämmöistä suoraa demokratiaa ja kansanäänestyksiä, että jos alkaa näyttää siltä, että päättäjämme ovat tulossa hulluksi siinä rahan ahneudessaan ja kunnianhimossaan, että he alkaa tehdä jotakin aivan hulluja päätöksiä, niin kuin nyt oli tämä syksyn 15 päätös päästää tänne tämä tulva, niin siinä olisi sitten mahdollista kansan lyödä jarrua, että ei nyt sentään tämmöistä tehdä ja että hetkeksi sivuutettaisiin se parlamentaarinen demokratia ja kansanäänestyksillä estettäisiin tämmöinen täydellinen tuho. Sehän on hyvä ideologia ja periaate ja sehän olisi voinut tässä, tämä oli sikäli sukua, tämä muutospuolueen ohjelma tälle RK-liikkeelle, että siinähän olisi nyt ollut mahdollisuus tämmöiseen kansanäänestykseen, että sinne olisi kaikki tullut sellaiset ihmiset eri puolueista ja näiden puolueiden tunnuksilla marssille osoittamaan, että me olemme tähän asti ainakin äänestäneet demareita, kokoomusta, keskustaa, mutta me emme hyväksy tämmöistä maahanmuuttopolitiikkaa. Mutta näin ei käynyt, vaan se siellä oli vaan, mä en ole sitä mieltä, että ei mitään tunnuksia, koska mä tiesin, että ei sinne kuitenkaan tule näitä demareita. Että jos se on tunnuksia, niin se on vaan persujen tunnuksia tai sitten joidenkin muutaman tämmöisen marginaalisen järjestön tunnuksia. Tämä on suuri kysymys, että tuleeko nyt tänä vuonna mitään soihtukulkua, että enää, että mä luulen, että se riippuu ihan tästä persuista. Mä en oikein usko mihinkään tämmöiseen spontaanisuuteen, että mikään tuommoinen mielenostusliikekään on koskaan syntynyt ihan spontaanisesti, että kyllä siellä on taustalla jotakin vaikuttajia, jotka pistää sitten omat agenttiinsa asialle, että nythän tälle ei ole tarvetta. Persut ovat nyt saaneet ne äänensä, mikä tällä esimerkiksi RK-liikkeellä piti persuille pelastaa, niin mihin nyt tarvitaan sitten enää soihtukulkuettakaan? Onko se riippuu ihan siitä, että näkevätkö persut sen, että se on heille edullista, että tämmöinen marssi järjestetään vai ei, että lyökö se heihin sitten jotain fasismin tai natsin leimaa, jos käy ilmi, että siinäkin on persut takana, mutta näin tässä käy, että tähän on linnoittautunut tämmöinen persut, sisu, sarastuslehti, että ne on nyt se semmoinen, joka haluaa sitten korottaa profiilia tämmöisinä antirasisteina ja ihan tämmöisinä harmittomina ja sopusina liikkeinä, että olikohan mulla tuossa nyt tärkeimmät jutut, että nythän tämä meni oikeastaan aika hyvin, ei tullut mitään edes kuumia aaltoja. Ehkä mä tästä tokenen.